pitkästä aikaa Get Ready With Me. Oltiin lomailemassa Itä-Suomessa ja nyt on pakko antaa vinkki. Oltiin siis mökillä, mutta tehtiin reissu Kuopioon ja olin TikTokista bongannut tämän majoituksen ja se oli siis joka euron arvoinen. Muuten kirppisteltiin, tehtiin sikana pizzaa oonilla ja kattokaa tätä mestariteosta. Toi oli siis Fatsarin pakaste valmistaikina. Annettiin sen sulaa 7 tuntia. Pistettiin ooni täysille. Sitten kun se oli vähän aikaa kuumentunut, pizza sisään, volaat puoleen väliin. Tosta tuli niinku perfect. Nythän alkoi vuoden paras viikko, eli ruisrock-viikko. Kun näkyy tukka on valkoinen, kun mikä kävin värjäämässä kiteellä. Tästä tuli kirjaimellisesti valkoinen, mikä on ihanaa. Ja mikään ei ole parempaa kuin semmonen festarihömpöttely, eli varautuminen niinku ihan kaikkeen etukäteen. Ja tässä vaiheessa mä haluan muistuttaa jokaista parhaimmasta festarivinkistä ikinä, eli vetäkää nilkat ja kaikki paikat, mihin teille tulee rakkoja helposti, niin ihoteipillä. Eli se käytännössä estät rakon muodostumisen. Vähän pohdin, että mä olisin käynyt niinku suihkurusketuksessa. Mut sit mä muistin, että yksi ruissi mä tein sen. Ja mä hikoilen niin paljon, että siis kaikki mun vaatteet meni pilalle, koska se rusketus vähän niinku valuu niihin vaatteisiin. Niin tänä vuonna ei tehdä sitä virhettä, vaan mä laitan kotona itse ruskettavat. Mutta asuista, katsotaan niitä vähän. 2 kengät. Viime vuonna ruississa vedin näillä 2 päivää. En tuntenut kantapäitäni viikkoon. Näitte mitä olla onneksi vähän mukavammat. Viime vuonna ostin ruissia varten kierrätyskeskuksesta tämmösen. Mun mielestä huutaa niinku Hanna Montanaa. Jos ei mietitä mun kalpeita jalkoja. Mun mielestä kaipaisi jotain semmoista lannevyötä ehkä. Ja siis jäätävää rusketusta. Sitten tämmösen rimpulahameen kanssa mulla on tämmönen niinku huitulapaita. Hyvin basic, mutta toimii. Sitten mä haluaisin laittaa nämä kengät sekä mahdollisesti vaaleanpunaisen minihameen. Mulla oli päässä tyhjää, minkälainen yläosa tähän kävisi. Mut joo, onneksi tässä on vielä aikaa.